Riko rajoja ja tee unelmista totta. Elämässä jokainen kokee muutoksia. Lapsena ensimmäinen pakollinen suuri muutos on kouluun lähtö. Muistan omasta ensimmäisestä koulupäivästäni valtavan väkimäärän. Vanhemmat olivat lähteneet saattamaan lapsiaan koulutielle. Minä olin yksin. Oma äitini oli siellä opettajien joukossa ja isä töissä kaukana ulkomailla. Odotin pitkien ihmisten keskellä, koska minun nimeni huudetaan. Tunsin hukkuvani ihmismassaan. Odottavan aika oli pitkä. Se oli pienen ihmisen näkökulma. Jokainen meistä kokee muutokset eri tavalla. Toisille muutos voi tulla useasti. Lapsena kotipaikan vaihdos vanhempien mukana ei ole oma päätös. Jännittävä koulun aloitus uudessa paikassa vaatii voimia. Uudet kaverit, uusi ympäristö ja uudenlainen kulttuuri, jopa kielen voi joutua opiskelemaan aakkosista uudessa asuinpaikassa. Ihminen on sopeutuvainen. Antaessaan itselle mahdollisuuden ja vapauden uusiin tuuliin, voi löytää huikeita mahdollisuuksia elämään. Vanhassa vara parempi ei välttämättä pidä paikkaansa. Meillä on annettu mahdollisuus elää vain yksi elämä. Sen yhden elämän ajaksi meille on annettu mahdollisuus päättää, miten sen kulutamme. Geenit ja elämän lähtökohdat vaikuttavat ymmärrettävästi kokonaisuuteen. Monen asiaan jokainen voi silti vaikuttaa. Suomessa kaikilla on mahdollisuus pyrkiä opiskelemaan lähes rajattomasti. Omaan asuinpaikkaan voi vaikuttaa. Ruokavalion saa valita ja elämäntavan, mitä haluaa noudattaa. Näinkö helppoa se on? Ei todellakaan. Ihminen valitsee asioita tunteiden ja järjen kautta. Toisinaan tunteet sotivat järkeä vastaan. Unelmoida kannattaa silti aina. Haaveiden ääneen sanominen voi johtaa yllättävään lopputulokseen. Minäkään en olisi kirjoittamassa tätä juttua nyt lehteen, jos en olisi lausunut ääneen unelmaani. Unelmaa, joka tuntui mahdottomalta ja järjen kautta ajateltuna saavuttamattomalta. Rikkomalla rajoja, opiskelemalla ja aukaisemalla suun, jokainen voi tehdä ihmeitä.